Tuomaan evankeliumi. Mikä se on? No, nyt katsotaan sitä ohimennen. Aihe on mullekin vähän uusi, mutta kun Martinkosken seurakunnan videolla Janne Nurmi käytti jonkunlaisena lähteenä, niin katsotaan, mistä on kysymys. Ja tämä ei ole siis mielestäni millään lailla kristillinen teksti. Raamattuun se ei ole kai kenenkään mielestä ikinä kuulunutkaan, mutta mennäänpä asiaan. Mistä Tuomaan evankeliumissa on kysymys? Nämä ovat ne salatut sanat, jotka elävä Jeesus puhui, ja Didymos Juudas Tuomas tallensi. Näin se evankeliumikirja siis alkaa, ja tiettävästi se ei ole oikeasti kenenkään Tuomaksen kirjoittama, joka Raamatussa mainittaisiin, mutta heti jakeessa yksi tämä sanoo, että ja hän sanoi, kuka ikinä löytää näiden sanojen selityksen, hän ei tule maistamaan kuolemaa. Hän on tässä siis Jeesus, se elävä Jeesus, josta edellisessä kohtaa puhuttiin, niin hänen kerrotaan tässä sanoneen, että jotta et maistaisi kuolemaa, eli jotta pelastuisit, niin sun täytyy ymmärtää nämä Tuomaan evankeliumin sanat. Eli kristinuskon mukaan siis pelastutaan uskon kautta ja armosta. Jokainen liike varmasti vähän eri lailla määrittelee sen, että mitä se nyt tarkoittaa, jos pilkkuja viilataan, mutta uskosta ja armosta pelastutaan kristinusta uskon mukaan ja Tuomaan evankeliumin mukaan pelastutaan ymmärtämällä Tuomaan evankeliumin sanat. No, tämä on jo itsessään väärin, epäkristillistä ja ongelmallista, mutta sitten kun näette vielä, että nämä on semmoisia tietynlaisia mitään tarkoittamattomia mysteerilöpinöitä, mitkä pitäisi ymmärtää, että voisi pelastua, niin tämä homma menee vielä sekavammaksi, joten katsotaan. Jae 4. Jeesus sanoi, henkilö, vanha päiviltään, ei epäröi kysyä viikon vanhalta lapselta elämän paikasta, ja tämä henkilö tulee elämään. Sillä monet ensimmäisistä tulevat viimeisiksi, ja heistä tulee yksi. Aha, tämä sun täytyy ymmärtää, et voi pelastua sitten tämän Tuomaan evankeliumin mukaan, jos et tätä ymmärrä. Mennään se eteenpäin. Tämä oli mun mielestä vielä pöpipäisempi. Jae 7. Jeesus sanoi, onnekas on se leijona, jonka ihminen syö, niin että leijonasta tulee ihminen. Ja tyhmä on se ihminen, jonka leijona syö, ja silti leijonasta tulee ihminen. Roar! Tuomaan evankeliumin mukaan tämä on pelastuskysymys. Ymmärsitkö tämän? Minä ainakaan en ymmärtänyt. Kysyin yhdeltä toiselta ihmiseltä, hänkään ei ymmärtänyt. Mutta veikkasin, että tämä ei tarkoita oikeasti mitään. Se on joku mysteeriuskonnon höpö-höpö-teksti tosiaan sitten tämä, mikä joillain ensimmäisillä vuosisadoilla, kukaan ei ole varma koska, niin joku kirjoitti ja pisti Jeesuksen puheeksi tämmöisiä, mitkä ei niitä oikeasti ole. Ja sitten se myöhemmin katosi pitkäksi aikaa. Ja tuolla on jakessa 9 on toi, mitä Janne tuolla käyttikin puheessaan, eli siinä on tosiaan puolikas tuosta Jeesuksen kylväjävertauksesta kertovasta Raamatun kohdasta kähvelletty tuonne Tuomaan evankeliumiin, ja sen perusteella muun muassa hän siinä saarnassa sitten sanoi, että epäili, että kylväjävertaus on aluksi sitten vain se niin kuin, ei se selitysosa, vaan se alkuosa pelkästään on Jeesuksen oikeasti sanomaan, ja olisi sitten jonkun muun ihmisen lisäys Raamattuun se, että siihen olisi myös selitys, niin se tulee jakeesta 9 Tuomaan evankeliumissa. Jae 37. Hänen opetuslapsensa sanoivat, milloin ilmestyt meille ja milloin me näemme sinut? Jeesus sanoi, kun riisuudutte häpeilemättä. Otatte vaatteenne ja laitatte ne jalkojenne alle kuin pienet lapset. Ja hypitte. Silloin te näette elävän pojan, ettekä pelkää. Muista, että sun täytyy tämän mukaan ymmärtää tämä, jotta pelastuisit. Ja muista sitten lisäksi kuvata tilanne, jos lähdet kokeilemaan ja postata siitä YouTube-videon, niin saadaan sinusta sitten meemi. Veikkaisin, että Jeesus ei ole missään tilanteessa mitään ton tyyppistäkään sanonut, ja on ihan käsittämätöntä mulle, että miten joku voi tollasen sitten myöhemmin keksiä. Jae 42. Jeesus sanoi, olkaa ohikulkijoita. Aha,
joka ei tätä ymmärrä, niin hän jää sitten elämän ulkopuolelle tämän mysteeriuskonnon mukaan. Jae 49. Jeesus sanoi, onnittelut niille, jotka ovat yksinäisiä ja valittuja, sillä te löydätte valtakunnan. Sillä sieltä te olette tulleet ja sinne te jälleen palaatte. Mun mielestä tämä on niinku asiasisältönsä kannalta kristinuskon vastaista, että oltaisiin tultu Jumalan valtakunnasta ja nyt ei jostain syystä oltaisi siinä ja sitten sinne pyrittäisiin takaisin. Mun käsittääkseni Raamattu opettaa, että ihmisen elämä alkaa siitä hetkestä, kun hän saa alkunsa sitten äitinsä kohdussa ja hän ei ole ollut missään näkymättömissä ja taivaassa ja Jumalan valtakunnassa ennen sitä, vaan häntä ei ole vaan ollut. Käsittääkseni sikäli tämäkin on sitten kristinuskon vastasta. Jae 53. Hänen opetuslapsensa sanoivat hänelle, onko ympärileikkaus tarpeellinen vai ei? Hän sanoi heille, jos se olisi tarpeellinen, heidän vanhempansa tuottaisivat valmiiksi ympärileikattuja lapsia. Enemmin todellinen ympärileikkaus hengessä on tullut hyödyllisemmäksi joka tavalla. Jos se olisi tarpeellinen, heidän vanhempansa tuottaisivat valmiiksi ympärileikattuja lapsia. No siis tämä mun mielestä on vähän ristiriida sen kanssa, että Jeesushan on siis Jumala, siis vanhan testamentin Jumala, joka antoi alun perin sen ympärileikkauskäskyn. Ja tämä on niin kuin, että hän tässä laitettaisiin sen oma, että ympärileikkaus on tarpeeton, kun sitten taas Raamatussa hän henkensä kautta sanoo roomalaiskirjeessä, että ympärileikkaus on kyllä hyödyllinen, jos sinä lakia noudatat ja niin edespäin. Eli Raamatussa sanotaan, että ympärileikkaus on hyödyllinen ja sitten oudolla tavalla ja jotenkin mun mielestä epäraamatulliseen tyyliin se sitten kiistetään tuossa Tuomaan evankeliumissa. Jae 67. Jeesus sanoi, ne jotka tietävät kaiken, mutta ovat itsessään vajaita, ovat täysin vajaita. Eli toisaalta pitäisi niinku tietää ja ymmärtää tämän kirjan sisältö, että voisi pelastua. Mutta sitten vielä niinku joku lisäjuttu jostain oudosta vajaudesta. Ymmärrätkö? Jos et, niin helvettiin siitä. Terveisin pseudotuomas. Sitten oli mun mielestä hälyttävää. Jälkeenpäin lisätty kommentti. Se oli mun mielestä hälyttävää, mitä tuossa seuraavaksi sanotaan, mutta voi olla, että mä ymmärsin sen väärin. Voi olla, että siinä puhutaan Jerusalemin temppelin tuhoamisesta. Mä ajattelin ensin, että siinä sanotaan ihan muuta. Katsokaa. Jakeessa 71. Jeesus sanoi, minä tuhoan tämän huoneen, eikä kukaan voi sitä rakentaa. Ei milloinkaan. Niin tämähän on aika irvokas väännös siitä, mitä Jeesus sanoi. Ja siis Johanneksen toisessa luvussa on tämä kohta, että niin juutalaiset vastasivat ja sanoivat hänelle, minkä merkin sinä näytät meille, koska näitä teet. Jeesus vastasi ja sanoi heille, hajottakaa maahan tämä temppeli, niin minä pystytän sen 3 päivässä. Niin juutalaiset sanoivat, 46 vuotta on tätä temppeliä rakennettu ja sinäkö pystytät sen 3 päivässä? Mutta hän puhui ruumiinsa temppelistä. Niin Jeesus siis tosiaan sanoi, että se ruumiinsa temppeli niin kannusti, että hajottakaa, niin minä Jeesus pystytän sen ruumiin temppelin 3 päivässä. Kun taas tämän Tuomaan evankeliumin mukaan, niin sitä ei voi milloinkaan rakentaa. Sitä Jeesuksen ruumiin temppeliä. Siis tässähän kiistetään Kristuksen ylösnousemus. Jos joku lähtee tämmöisestä pakanatekstistä hakemaan jotain osviittaa Kristuksen tekemisistä, niin hän on suuresti hakoteillä. Siis mä en ainakaan pysty tätä kohtaa mitenkään muuten ymmärtämään muuta kuin, että tässä siis kiistetään ylösnousemus. Luetaan tämä nyt vielä kerran, tämä valeevankeliumien jae. Jeesus sanoi, minä tuhoan tämän huoneen, eikä kukaan voi sitä rakentaa, ei milloinkaan. Se on mun mielestä tosiaan kauheeta ajatella, että joku tämmöistä tekstiä johonkin yleensä käyttäisi. Tietysti jos tämä teksti on totta, niin sitten kristinusko ei ole totta. Jos tämä on totta, niin mä en sille tietysti mitään mahda, mutta
Mutta ei tätä saisi silti niin kuin kristinuskoon lähteä sekoittaa, vaikka se olisi totta, koska tämä on joku ihan muu uskonto. Joku, minkä mukaan Jeesus ei ole noussut kuolleista. Tässä ei myöskään puhuta siitä, että hän olisi syntynyt tai syntynyt neitsyestä. Nämä on kristinuskon perusjuttuja, ne puuttuu tästä Tuomaan evankeliumista, kuten tosiaan sitten ristin kuolema ja ylösnousemus noin niin kuin muutenkin, että niitä ei kerrota tapahtuneen, ja lisäksi tuo ylösnousemus tuossa käsittääkseni vielä kumotaan. Jatketaan. 84. Jeesus sanoi, kun näette muotokuvanne, olette onnellisia, mutta kun näette kuvia teistä, jotka tulivat olemaan ennen teitä, eivätkä kuole tai tule näkyviksi, kuinka paljon joudutte kantamaan? Niin, ymmärräpä se, tai muuten et saa maistaa elämää sitten. Väitän, että toi lause ei siis tarkoita todellakaan mitään. 105. Jeesus sanoi, jokaista, joka tuntee isänsä ja äitinsä, tullaan kutsumaan huoran lapseksi. Aha. Jaaha. Tuossa oli muuten englanniksi a bastard, niin se oli vielä käännös niin kuin selitteenä, että prostituoidun jälkeläinen olisi niin kuin tosiaan tarkempi käännös sille, mutta no, ymmärrät toi, tai et voi maistaa elämää. 112. Jeesus sanoi, kirottu on liha, joka on riippuvainen sielusta. Kirottu on sielu, joka on riippuvainen lihasta. Ja taas ihan epäraamatullista ja mitään tarkoittamatonta, mutta se on pelastuksen ehtoisen ymmärtäminen. Sitten olisi 114 tuolla. Simon Pietari sanoi hänelle, anna Marian jättää meidät, sillä naiset eivät ansaitse elämää. Jeesus sanoi, katso, minä opastan häntä tehdäkseni hänestä miehen, niin että hänkin tulisi eläväksi hengeksi, muistuttamaan teitä miehiä, sillä jokainen nainen, joka tekee itsestään miehen, astuu sisälle taivaan valtakuntaan. Ahaa, no siinä on kyllä melkoinen LGBTQAYAY-evankeliumi sitten, mutta valtavan epäraamatullista ja myöskin tuommoista, että mitä tuo muka tarkoittaa. Nainen ei tietenkään voi tehdä itsestään miestä. Sukupuoli on kaksi ja niin hengellisesti kuin lihallisestikin, niin siihen sukupuoleen, mihin synnyt, niin siihen jäät. Sitä ei voi uskonnolla, eikä ajatuksen voimalla, eikä woke-aatteella muuttaa sitä sun sukupuolta. Tämä on epäraamatullista vedätystä. Ja niin siinä oli sitten poiminnat tosiaan tästä Tuomaan evankeliumista, ja laitan linkit näihin suomen- ja englanninkieliseen käännökseen vielä tuohon videon kuvauskenttään, ja haluaisin lopuksi tuohon vielä poimia tuommoisen seurakuntalainen.fi-artikkelista lopuksi tuolta hauska tuommoinen sen artikkelin loppuosa oli myös, että Tuomaan evankeliumin hautautuminen Egyptin hiekkaan ei näin ollen johtunut kirkkopoliittisesta salaliitosta, vaan terveen järjen käytöstä. Oli tuommoinen summaus muuan artikkelille, jossa seurakuntalainen verkkolehdessä käsiteltiin kaikkia syitä olla käyttämättä Tuomaan evankeliumia, niin mielestäni ihan hyvä. Hyvä veto siihen loppuun vielä huomauttaa, että kun tämä löydettiin vuonna 1945 siis Egyptistä maasta kaivamalla, niin se oli ihan niin kuin syystäkin aikanaan johonkin kuopattu, koska se on täysin turha ja valheellinen ja epäkristillinen teksti. Linkitän sen artikkelinkin vielä tuohon, niin pääset se halutessa lukemaan. Ja tosiaan, kun kerran tämä teksti mun mielestä, sehän vielä siis kun se alkaa siitä, että nimenomaan tämän Tuomaan evankeliumin sanontaluettelon ymmärtämällä, niin vältetään se kuolema. Niin mun käsittääkseni tämä tarkoittaa sitä, että tämä nimenomainen kirja on siis tämän kirjan mukaan vaatimus, että tämä kirja on oltava olemassa, että voidaan altistua sen sisällölle tietysti, ja se on niin kuin, että niinä aikoina siis, kun sitä kirjaa ei ole ollut maailmassa, niin kukaan ei ole voinut pelastua. Eli siis tämä on nyt syntynyt, kuka mitäkin mieltä on, mutta joillain ensimmäisillä vuosisadoilla tämä kirja. Sitten
ensimmäisien muutamien vuosisatojen kuluttua se kirja on kadonnut. Eli että sitä ei ole ollut missään kierrossa käytössä tavallaan olemassa niin kuin ihmisten ilmoilla. Ja sitten vuonna 1945 se on kaivettu maasta esiin. Niin tässähän jää semmoinen 1000-1500 vuotta, kun se kirja on muhinut jossain Egyptin kuivissa mullissa. Eli kaikki, jos tämä uskonto, minkä tämä kirja esittää, on totta, niin kaikki ihmiset, mitkä on elänyt, no karkeasti sanottuna vähintäänkin 500-1944 vuosina, eli semmoinen reilu 1000 vuotta ihmiskunnan historiaa, niin kaikki silloin eläneet ihmiset on joutunut tietysti kadotukseen, koska ei he ole voinut ymmärtää näitä tuomaan evankeliumin sanoja, kun se kirja ei ole ollut heille sitten edes saatavilla. Niin se on mun mielestä jännä, että jos tämä kirja on totta, niin Jeesus ei kyllä sitten ole tosiaan kamalan hyvin onnistunut ihmisiä varmaan historian aikana pelastamaan, ja nytkin aika tuntematon teos, että melkoisesta pienen piirin mysteerikultista kristinuskossa olisi kysymys, mikäli tämä kirja on totta, mutta onneksi se ei ole, eli kehotan sinua kuulija lukemaan tosiaan normaalia raamattua. Tietysti on ihan perusteltua, jos haluat etsiä siis tutkia, että onko se luotettava kirja vai eikö se ole luotettava kirja. Nimittäin se paljastuu sillä tutkinnolla kyllä luotettavaksi, toisin kuin tämä tuomaan evankeliumi. Älä lähestä vaan siis silleen umpimielisesti lukemaan, että päätänpä etukäteen, että tämä on Jumalan sana ja nyt se on pakko omaksua, vaan tutki, haasta, epäile, tutki, haasta, epäile, niin kauan, että huomaat, että Raamattu sen kestää, toisin kuin tuomaan evankeliumi. Ja hei, tuohon mä pistän vielä loppuun tosiaan niin pätkää tuosta puheesta, missä Janne tosiaan käytti tuomaan evankeliumia mun käsittääkseni lähteenä. Ja hän on siitä vähän ympäripyöreä siinä, että mä en oikein saa siitä selvää, että mitä hän siitä tuomaan evankeliumista ajattelee, mutta väitän, että jos kuulut Martin Kosken seurakuntaan, niin sun kannattaisi häneltä käydä sitä asiaa tarkkaan selvittämässä ja kyselemässä, koska mikäli hän pitää tätä luotettavana lähteenä, niin kyseessähän on ihan valtavan suuri ongelma. Se on ihan sama asia kuin jos hän opettaisi välillä Raamatusta ja välillä Koraanista tai mitä ikinä vastaavaa, niin tämä on tosiaan hyvin vakava ongelma, joka vaatii sitten selvittämistä vähintäänkin. Tuo Jeesuksen kylväjävertaus, arjen kuvaus on mielenkiintoinen. Tässä on jatko, että mitä se tarkoittaa. Siinä jatkossa oppilaat kysyvät ja sitten tulee selitys. Tutkijat ovat kyllä epäilleet, että tämä selitys on alkuseurakunnassa myöhemmin pidetty vertauksen opetus. Siinä tulkinnalla kuvataan, miten erilaisesti eri ihmiset ottavat sanan vastaan, vaikka sekin tietysti on totta. Kun taas tuon alun vertauksen kylväjä on vertauksessa keskipisteenä, ahkera kylväminen iloisena hyville mailleen, mutta satoa toivoen ja siemenen riittäessä myöskin kannattaa viljellä huonommille maille. Tutkijat jo aikaa sitten ovat ihmetelleet vertauksen ja selityksen erilaisia painotuksia. Ja sitten myöhemmin tutkijat löysivät vanhan apokryyfisen tuomaan evankeliumin. Siinä on vain tuo Jeesuksen vertaus, mutta ei jatkona selitystä. Ehkä vertaus on vanhempi. Väkevä Jeesuksen puhuttelu, jonka jälkeen vapahtaja huutaa kylväjän tuskansa. Ja ehkä sitä piti sitten selitellä ja lisättiin kirjakääröön tätä ihmeellistä kertomusta. Tekstin selitysosassa siemen tarkoittaa Jumalan sanaa. Sitten taas toiseen suuntaan se tarkoittaa ihmistä, joka kuulee sanan. Luukas on varmaan kerännyt talteen perinnettä, eikä ole lähtenyt sitä harmonisoimaan. Mutta kun lähdetään vertauksen alusta, johtoajatus on,
Kylväjä lähti kylvämään kuten Jeesus. Mutta näin voimme päätellä, Jeesus ei tainnut tarkoittaa sitä varsinaisella vertauksellaan, että se olisi kokonaan meistä kiinni tämä luottamuksen asia. Väkeä kerrotaan olleen paljon paikalla, ja kerrottua vertauksen Jeesus todella herätti heidät huutamalla, jolla on korvat, se kuulkoon.